Hyvää iltapäivää munkin puolesta. Olen tosiaan Riikka Ikonen ja kouluterveyskyselyn vastuututkijana työskentelen täällä THL:ssä ja puhun nyt nuorista, seksistä, seksuaaliterveyden palveluista ja seksuaaliväkivallasta nimenomaan siitä näkökulmasta, että miten kouluterveyskyselyn tulokset niistä meille kertoo. Kouluterveyskysely on varmasti monelle tuttu, mutta kertaan ihan nopeasti sen siitä huolimatta. Eli kouluterveyskysely tuottaa monipuolista seurantatietoa 10-20-vuotiaiden terveydestä ja hyvinvoinnista. Ja se toteutetaan kokonaistutkimuksena joka toinen vuosi siten, että nyt mitä tuloksia esittelen, niin ne on vuodelta 2019, eli kerätty keväällä 2019. Se on opettajan ohjaama luokkakysely, johon lapset ja nuoret vastaa nimettömästi. Ja siinä on ikätasoinen lomake suomeksi, ruotsiksi, englanniksi, venäjäksi ja pohjoissaameksi. Ja sen lisäksi on suomeksi ja ruotsiksi selkokielinen lomake. Ja tällä pyritään siihen, että mahdollisimman monet lapset ja nuoret voisi vastata meidän kyselyyn ja sitä kautta myös vaikuttaa omaan elämäänsä koskeviin päätöksiin lapsen oikeuksien sopimuksen hengen mukaisesti. Tarkoituksena on vahvistaa terveyden edistämisen suunnittelua, arviointia oppilaitos- ja kuntatasolla. Ja tämä on se juttu, miksi me kerätään sitä tietoa jokaisesta kunnasta ja jokaisesta koulusta ja oppilaitoksesta. Me palautetaan ne tulokset sit sinne ihan oppilaitostasolle asti kehittämisen tueksi. Kansallisella tasolla tuloksia käytetään politiikkaohjelmien erilaisten lakien toimeenpanon seurannassa ja arvioinnissa. Vuonna 2019 meillä vastausaktiivisuus oli taas ilahduttavan hyvä verrattuna muutamaan aikaisempaan vuoteen. Eli tuolla perusopetuksen 4-5-luokkalaisilla, joka on nuorin ikäryhmä, joka meillä vastaa, heillä oli hiukkasen vajaa 100 000 vastaajaa ja vastausaktiivisuus 82%. Perusopetuksen 8-9 vastasi 87 000 ja vastausaktiivisuus 73%. Ja lukioista noin 44 500, ammatillisissa oppilaitoksissa noin 23 500. Alle 21-vuotiasta. Me rajataan tuolla ammatillisissa oppilaitoksissa nimenomaan alle 21-vuotiaisiin sitten. Lähdetään lähestymään tätä aihetta ihan tarkastelemalla ystävää olemisen ja yksinäisyyden kokemuksien yleisyyttä. Tästä kuviosta näkee hyvin selkeästi, että tämä ystävättä oleminen ja yksinäisyys sukupuolittuu hiukan niin kuin eri tavalla. Eli tytöistä noin 15% ilmoittaa, että he tuntee itsensä yksinäiseksi, mutta sitten taas pojista yleisemmin he ilmoittaa, että heillä ei ole yhtään läheistä ystävää. Eli voidaan sanoa, että tämmöisiä ystävättä olemisen tai yksinäisyyden kokemuksia on noin joka kuudennella tytöllä ja noin joka kymmenennellä pojalla. Perusopetuksen 8-9-luokkalaisista tytöistä joka viides seurusteli kyselyhetkellä, pojilla suunnilleen samassa tasossa 17% pojista ilmoitti seurustelevansa kyselyhetkellä. Seurustelu yleistyi, kun mentiin toisen asteen opiskelijoihin. Siellä tytöistä 29% ilmoitti seurustelevansa, pojista 23%. Ja seurustelu oli kaikista yleisintä ammatillisten oppilaitosten opiskelijoista. Heistä tytöistä lähes puolet ilmoitti seurustelevansa kyselyhetkellä, pojista joka neljäs. Viimeisimmän 19 tulosten mukaan 8-9-luokkalaisista tytöistä ja pojista
joka viides ilmoitti olleensa sukupuoliyhdynnässä ainakin kerran. Luontevasti sukupuoliyhdynnässä olleiden osuus kasvoi, kun mentiin vanhempiin oppilaisiin ja opiskelijoihin, eli tuonne toiselle asteelle. Lukioissa 39% tytöistä ja 37% pojista ilmoitti olleensa sukupuoliyhdynnässä, ja se oli vielä yleisempää tuolla ammatillisissa oppilaitoksissa. Siellä 63% tytöistä ja 50% pojista ilmoitti olleensa sukupuoliyhdynnässä. Sitten kun katsotaan sitä, että miten ehkäisyn menetelmän käyttö on tapahtunut, eli tässä kysyttiin sitä, onko käyttänyt ehkäisymenetelmää viimeisimmässä yhdynnässä, ja tässä osuus on laskettu niistä oppilaista ja opiskelijoista, jotka on ilmoittaneet olleensa sukupuoliyhdynnässä vähintään kerran. Tytöistä noin joka kuudes ei ollut käyttänyt ehkäisymenetelmää viimeisimmässä yhdynnässä, pojista joka viides. Ja ehkäisymenetelmän käyttämättä jättäminen oli yleisintä perusopetuksen 8-9 luokkalaisilla ja kaikista sitten harvinaisempaa tuolla lukioissa ja ammatillisissa oppilaitoksissa opiskelevilla nuorilla. Sitten voidaan tarkastella vielä sukupuoliyhdynnässä olleiden osuuden kehittymistä tuolta vuodesta 2006 asti, eli tuommoinen reilu 10 vuoden aikahorisontti. Siitä nähdään, että mitään dramaattista nousua tai laskua näissä osuuksissa ei ole tapahtunut, vaan on pysynyt hyvinkin tasaisesti tuossa noin 20%. Ja tämä luku on tosiaan tuolta perusopetuksen 8-9 luokkalaisista. Sitten me kysyttiin 2019 sitä, että minkälaisia seksuaaliterveyspalveluita nuoret tarvitsee. Tässä ensimmäisessä kuviossa oranssipalkki tarkoittaa, että tarvitsee viikonloppuisin tai iltaisin avoimena olevia vastaanottoja, testauksia ja neuvontaa varten. Sininen palkki tarvitsee enemmän tietoa kehosta. Ja vihreä palkki tarvitsee mahdollisuutta keskustella jonkun kanssa ihmissuhteista ja seksuaalisuudesta. Ja tästä nähdään, että tarve tämän tyyppisille palveluille on melko pientä. Enimmillään noin 10% nuorista ilmoitti tarvitsevansa tämän tyyppisiä palveluja. Mutta sitten kun katsotaan ehkäisyyn ja seksitauteihin liittyviä asioita, niin tarve onkin jo huomattavasti korkeampi. Siellä vaaleanpunainen palkki on, että tarvitsee lisätietoa siitä, kuinka voi tilata klamydiatestin. Siinä noin 6-7% nuorista ilmoitti tarvitsevansa tietoa tästä. Seksitaudeista, eli toi oranssipalkki, ilmoitti tarvitsevansa enemmän tietoa noin 10-15% vastanneista. Tytöillä erityisesti toisella asteella korostui tarve saada halvempia ehkäisymenetelmiä. Lukioissa näin ilmoitti 31% ja ammatillisissa oppilaitoksissa 29% tytöistä. Ja sitten taas pojilla oli erityisesti tarvetta saada ilmaisia kondomeja. Siellä jo perusopetuksen 8-9 luokkalaisista pojista 28% ilmoitti tarvitsevansa ilmaisia kondomeja, ja osuus pysyy melko samana, kun tarkastellaan lukioissa ja ammatillisissa oppilaitoksissa opiskelevia poikia. Sitten mennään katsomaan seksuaalisen häirinnän ja väkivallan lukuja.
tässä nähdään heti ensisilmäyksellä, että yläkoululaisten ja toisen asteen opiskelijoiden kokema seksuaalinen häirintä ja väkivalta sukupuolittuu vahvasti. Näin ei tapahdu vielä perusopetuksen 4.-5.-luokkalaisilla, joilla vain muutama prosentti tytöistä ja pojista oli kokenut seksuaalista häirintää tai seksuaaliväkivaltaa. Mutta tuolla yläkouluissa ja toisella asteella pojista alle 10% oli kokenut häiritsevää seksuaalista ehdottelua tai ahdistelua vuoden aikana, kun tytöistä näin ilmoitti joka kolmas. Seksuaaliväkivallan kokemukset oli harvinaisempia, noin joka 10. tyttö ilmoitti kokeneensa seksuaaliväkivaltaa vuoden aikana. Sitten kun tarkastellaan sitä, että missä sitä seksuaalista häirintää tapahtuu, siinä oranssipalkki on kokenut seksuaalista häirintää julkisessa tilassa vuoden aikana. Se on melko yleistä, mutta tästä nähdään, että ylivoimaisesti suurin osa seksuaalisesta häirinnästä tapahtuu puhelimessa tai internetissä. Eli siellä erityisesti tytöt kohtaa seksuaalista häirintää. Kun sitten taas koulussa tapahtuva seksuaalinen häirintä on hyvinkin harvinaista. Alle 5% nuorista ilmoitti kokeneensa seksuaalista häirintää koulussa. Ja vielä kun tarkastellaan tarkemmin tätä seksuaalisen häirinnän kokemuksia 2017 ja 2019. Meillä ei valitettavasti ole aikaisempaa tietoa. Me kysyttiin tämä kysymys ekan kerran 2017 ja nyt seuraava tämä 2019 kysyttiin samalla tavalla. Eli näitä kahta voidaan verrata, mutta ei muita. Niin siellä nähdään, että erityisesti tämä tyttöjen kokema seksuaalinen häirintä puhelimessa ja internetissä, niin on noussut merkittävästi vuodesta 17 vuoteen 19. Siellä on noin 10% nousu. Tässä selityksenä osaltaan voi olla, tässä välissähän oli esimerkiksi MeToo-kampanja, joka korostaa, niin kuin on voinut tuoda sitä ajatusta tytöille siitä, että tämä ei ole ok, että tämä ei ole semmoista niin kuin normaalia asiaa, mikä tulee vain sietää ja mikä vaan niin kuin kuuluu siihen puhelimen ja internetin käyttöön. Mutta tulkitsen lukuja myös sillä tavalla, että ihan kokonaan ne eivät selitä tätä tulosta, vaan kyllä näkisin, että siellä taustalla on myös ihan todellista nousua näissä kokemusten yleisyydessä. Se on toki positiivista, että tytöt entistä useammin todennäköisesti tunnistaa sen seksuaalisen häirinnän ja osaa nimetä sen ja osaa sanoa, että tämä ei ole ok, eikä sitä tule sietää. Tuossa edellisessä puheenvuorossa tulikin mainiosti tätä poikien maailmaa tämän niin kuin kertomisen kautta valotettua, ja tämä sama näkyy tässä meidän tuloksissa. Eli kun on katsottu niistä nuorista, jotka ovat kokeneet seksuaalista häirintää tai seksuaaliväkivaltaa, ja kuinka moni heistä on kertonut siitä luottamalleen aikuiselle, niin pojat kertoo kokemastaan tyttöjä harvemmin. Pojista noin 17-21% oli kertonut kokemastaan luottamalleen aikuiselle, kun taas tytöistä näin oli tehnyt noin joka kolmas. Sitten katsottiin vielä, että miten on saanut tukea seksuaaliseen häirintään tai väkivaltaan koulun aikuisilta ja palveluista koulun ulkopuolelta. Ja nämä on sitten taas laskettu siten, että on otettu mukaan ne, jotka on kokeneet häirintää tai väkivaltaa ja ovat tarvinneet siihen apua. Mutta sitä kertomista ei varsinaisesti tässä
edellytetty, koska ajateltiin, että sitä tukea apua voi saada myös ikään kuin tämmöisenä niin kuin joukkoapuna ilman, että sitä niin kuin varsinaisesti tarvitsee kenellekään kertoa. Eli siellä kiinnostava tulos on, että pojat kokee saaneensa tukea siihen seksuaaliseen häirintään tai väkivaltaan sekä koulun aikuisilta että palveluista koulun ulkopuolelta yleisemmin kuin tytöt. Ja tässä on, pidän eroja tyttöjen ja poikien välillä melko merkittävinä. Pojista noin 6/10 yläkouluissa ja ammatillisissa oppilaitoksissa opiskelevista lukion pojista noin puolet oli saanut esimerkiksi tukea seksuaaliseen häirintään tai väkivaltaan koulun aikuisilta. Tytöistä yläkoulussa ja ammatillisissa oppilaitoksissa puolet ja lukioissa 37%. Ja sama ero näkyy myös tuolla palveluissa koulun ulkopuolella. Sitten lainaan tässä hiljattain julkaistua ProGradu-tutkimusta, jossa oli käytetty kouluterveyskyselyn tuloksia, ja tässä oli tarkasteltu hyväksikäyttökokemuksien, eli seksuaalikokemuksia aikuisen tai yli 5 vuotta itseään vanhemman kanssa. Tässä on verrattu lapsiuhritutkimuksia vuodesta 1998 saakka ja liitetty siihen meidän viimeisimmät 2019 kouluterveyskyselyn tulokset. Ja tästä nähdään, että hyväksikäyttökokemuksien yleisyys väheni tuolta vuodesta 1998 vuoteen 2008. Tämä on jo vanha lapsiuhritutkimuksen tulos, mutta se, mitä uutta tietoa tämä tuo, on, että ne on pysynyt suurin piirtein samalla tasolla tuosta vuodesta 2013 tähän vuoteen 2019. Sukupuoliero toki näkyy edelleen, että siellä tytöt kokee hyväksikäyttökokemuksia yleisemmin kuin pojat. Päätän tämän mun puheenvuoron vielä tämmöiseen vähän geneerisempään tulokseen. Eli kun katsotaan, että miten se keskusteluyhteys vanhemman kanssa on kehittynyt, tätä kuviota on joka kerta ilo esitellä. Eli nähdään, että tuolta vuodesta 2006 lähtien erityisesti poikien kokema hyvä keskusteluyhteys vanhempien kanssa on yleistynyt. Toki samansuuntaista kehitystä on tapahtunut myös tytöillä. Ja noin puolet nuorista kokee, että heillä on mahdollisuus keskustella koulussa aikuisen kanssa mieltä painavista asioista. Ja tässä oli myös noususuuntainen trendi. Eli yhä useammalla nuorella on koulussa ja kotona aikuinen, jonka kanssa voi keskustella mieltä painavista asioista, ja tämä toki avaa myös sitten sitä todennäköisyyttä siihen, että myös vaikeista asioista, kuten seksuaalisen häirinnän, seksuaaliväkivallan hyväksikäytön kokemuksista, on sitten mahdollisuus puhua ja saada niihin sitä kautta apua. Ja nähdään, että valtaosa nuorista on myös tyytyväisiä elämäänsä. Siinä ei ole suurta eroa tapahtunut vuodesta 2017 vuoteen 2019. Yhteenvetona voidaan todeta, että yläkouluikäisistä noin joka viides tyttö ja joka kuudes poika seurusteli kyselyhetkellä, ja noin joka viides oli ollut yhdynnässä. Mutta yhdynnässä olleista joka kuudes poika, joka viides tyttö ei ollut käyttänyt ehkäisyä viimeisimmässä yhdynnässä. Ja nuoret kaipaa erityisesti halvempia ehkäisymenetelmiä, ilmaisia kondoomeja. Tyttöjen puhelimessa ja internetissä kokema seksuaalinen häirintä on yleistynyt. Ja noin joka neljännellä yläkouluikäisellä tytöllä on kokemuksia häirinnästä puhelimesta tai internetistä. Ja seksuaalisen hyväksikäytön kokemuksien yleisyys on pysynyt samalla tasolla. Kiitos. Kiitos tosi hienosta esitelmästä. Riikka, tässä tuli heti tarkentava kysymys. Eli millä kysymyksillä seksuaalista häirintää on kysytty kouluterveyskyselyissä?
Seksuaalinen häirintä kysyttiin ihan, että oletko kokenut seksuaalista ehdottelua, epämiellyttävää seksuaalista ehdottelua tai ahdistelua, ja sitten kysyttiin paikkasidonnaisesti koulussa, puhelimessa tai internetissä, muissa julkisissa tiloissa. Näin. Ja ehkä voisi vielä kysyä saman kysymyksen kuin aiemminkin, eli seksuaali- ja sukupuolivähemmistöön kuuluvat nuoret, millä tavalla he näkyvät näissä? Kyllä valitettavasti katsotaan mitä tahansa tällaista erityisryhmää tai erityisryhmää, niin valitettavasti väkivaltakokemukset ja sitä kautta myös seksuaalisen häirinnän ja seksuaaliväkivallan kokemukset ovat huomattavan yleisiä. Et itse asiassa me ollaan näitä tuloksia jo julkaistu tuolla väkivallaton lapsuustoimenpide suunnitelmassa, että sieltä voi jo niin kuin 19 tuloksia käydä kurkkaamassa, ja kyllä valitettavan yleistä. Ja juuri tämä esimerkiksi sijoitetut lapset ja nuoret ja heidän kokemaan seksuaaliväkivallan yleisyys, niin kyllä se on edelleen sitä samaa, mitä 17 tuloksetkin osoitti. Ihana, kun lopetit tähän tavallaan myönteiseen kehitykseen, että esimerkiksi tähän myönteinen kehitys on näkynyt siinä, että miten nuoret kokee keskusteluyhteyden vanhempien kanssa, ja tietysti tämä on, jos puhutaan näistä seksuaalivähemmistöön kuuluvista nuorista, niin ehkä olisi niin kuin erityisen tärkeää sekä koulussa että kodeissa että muissa ympäristöissä niin kuin varmistaa, että näilläkin nuorilla on paikka, jossa näistä asioista puhua. Kyllä. Mutta kiitos paljon.